Savovollin päävalmentaja Jukka Tuovinen. Onneksi olkoon 3-0 tänään vieras voitto. Kiitos. Millä lailla analysoit tuota peliä? Millä se tänään tuli tuo puhdas kolmen pisteen saalis? No hyvällä hyökkäyspelillä. Että alku oli no kanssa vaikeuksia, mutta se ei oikeastaan meidän tuossa hyökkäyspelissä näkynä millä, millä tapaa. Ja vede ensimmäinen täysipeli passarina, niin tosi hyvin pyöritti peliä sekä huonosta vastaanotosta että hyvästä vastaanotosta. Eli se loi kyllä sen pohjan tulle pelaamiselle ja sen Pelillisen paineen tiikereille. Eli kuinka hieno signaali tuo oli, että Ivanov pystyi pelaamaan noin upean pelin tänään ensimmäistä kertaa, oli liian kentillä? Tosi hyvä signaali, ja mä oon tiennyt, että on, se paikka tulee, ja se tuli nyt jo tässä kolmannessa pelissä, ja tota, peli aikaa on luvassa kyllä myös jatkossa. Millainen ja tiikerit tänään oli, He hyökkäsi myöskin teidän tapaan ihan aktiivisesti ja syötti hyvin? No odotetunlainen vahva hyökkäysjoukko ja varsinkin ensimmäisessä erässä Hakkuri teki paljon tuhojaan, oliko jopa 80 prosentin tappotehot, mutta pelin kuluessa me saatiin sen toisessa ja kolmannessa erässä hänet jo paremmin aisoihin, mutta odotetun mutta lentopallo on tämmöinen, kun oma side pelaaminen toimii, se paine siirtyy koko ajan toiselle ja Tigerellä kävi tänä päivänä tällä tavalla. Tuntuu, että teillä oli myöskin torjunta tänään todella laajasti toimimassa. No joo oli, että syöttöpeli oli ehkä edellisiin peliin semmoinen vaatimatonta, mutta kumminkin se, että pelattiin omalla systeemillä ja sieltä löydettiin myös ne torjuntapaikat, samoin kuin puolustuspaikat, että semmoista minun mielestäni semmoista rauhallista pelaamista, hyvää keskittynyttä pelaamista ja se toi tänä kolme pistettä. Eli oli myöskin tiukkoja tilanteita. Mentiin sinne 15 pisteeseen ainakin aika lailla piste pisteeltä, niin tiikerit kuitenkin antoi aina joka erässä teille kovan vastuksen. Kyllä ja tähän oltiin varauduttu ja varsinkin se edellinen voitto tiedettiin, että henki on korkealla, että meidän täytyy olla hereillä koko ajan. Ja lentopallon täällä pienet marginaalit ratkaisivat ja tänä päivänä me oltiin niissä parempia. Tästä on varmaan hyvä jatkaa seuraavaan koitokseen Savovollein käskijänä. Kyllä näin on. Kiitos ja hyvää matkaa. Kiitos.